sinä painat äänitysnappia. Joo. Mä... No niin, tervetuloa tänne stratosfääripallon lennätykseen. Elikkä tässä menee varmaan semmoinen puolisen tuntia näissä valmisteluissa, että ennen kuin saadaan toi pallo ylös. Mutta se mitä tässä alussa tapahtuu, tässä täytyy olla tällainen mukava matto alla, että me ei rikota palloa. Se on aika herkkä, se on tämmöinen lateksipallo. Sinne laitetaan vetyä tuolta. Meillä on Sami 3, Emeli Yrjö Zeta täällä kerholta ilmeisesti laskemassa kaasua ja muutenkin auttamassa meitä. Ja Jari OH3 Urhoviski tässä täyttämässä myös. Ja tätä palloa voi seurata netistä ihan ilman mitään omia laitteistojakaan. OH3AA.fi, meidän kerhon kotisivulta löytyy heti ensimmäinen tämmöinen postaus. Siinä löytyy tietoja tästä, niin sieltä löytyy nettivastaanottoasemia tässä Suomessa vähän useampia. Ja siellä tulee myös CV-majakka, että sieltä tulee kutsuja, sieltä tulee korkeutta ja lokaattori. Että CV-täkin voi kuunnella, jos on 70 sentin multimode radio, 432.5 MHz on tämä taajuus. Ja jos tätä haluaa käpistellä, mulla on tässä toinen tämmöinen sondi, minkä mä oon tuolta kerännyt, eli näitä lähtee, mä voin laittaa täältä kiertämään. En saa avata, se on niinku auki toi kotelo, niin saa katsoa millainen se on. Jos se hajoaa, ei haittaa, en ole maksanut siitä muuta kuin bensaa, ja bensahan on kallista. Sanotko painon vielä? Hämeenlinnan radioamateurit ry:lle luvat tohon palloon, ja myös lentolupa on, että Traficomilta meillä on lupa tähän lentoon, ja mun pitää vielä soittaa yhteen numeroon paikallislennonjohtoon juuri ennen kuin tää lähtee tää pallo, että se on varmasti ok, mutta todennäköisesti on. Entinen mieskin sanoi. Läskiä söitä. No niin, siihen ei välttämättä olisi helppo hankkia kaikkia toimintaa. Mennään siitä vaan tuonne elektroboksille, mikä se on. Mennään sinne. tondehub.org, niin siellä kun zoomailee tähän meidän uudelle Suomessa, niin siellä pitäisi näkyä jo pallon koordinaatit ja vähän tietoja, että missä se on menossa. Niin kun huomaatte, että tuuli pyörittää tätä, niin täytyy vähän niin pitää käsillä, että se ei lähde mihinkään. Ei kannata tupakoida tässä, täällä on vetyä, että sit jos haluaa saada kunnon kaasut räjähdykset, niin kuulostaa mielenkiintoista. Siellä on sammutusmetsä pari tonkkaa kyllä. Se ei kerkeä. Tällä hetkellä joo. Sitten kun se nousee ylös, niin toivottavasti ei.
Mihin se pallo päättyy? Mikä on sitten nouse? Mitä? Missä kohtaa leppu päättyy ja pallo alkaa? Tämä ei nouse. Paljonko se payloadi painaa? 100 grammaa, 130 grammaa. Voi jumala! Tässä, ota Jari. Tuli se painava jo. Okei. Tuli painossa, ota vielä sitä jossain. Saatko sä kierrät sinne? Mä pyöritän tätä palloa. Älä kauheeta pyöritä. Mä ettei sais sen ekan. Aina tähän jo. Me suljetaan siis tää pallo nippusiteellä, tuossa kieritetään vähän ja sit nippusidettä ja siinä on tämmönen naru ja naruun tulee toi lähetin, toi sondi kiinni, missä sitten on. Eikö se nippusiteen terävä reuna hierrä rikki? Toivottavasti ei. Ei vaan me laitetaan sähköteippiä päälle, että se pehmentää, että ei, ei sitten. Nää leikataan noin pitkät nippusiteet poikki sitten. Kesaria kehii. Se on vanhanaikaiset. Saatko pidetty kiinni? Joo. Tilavuus on pallonsa NTP. Voisitko laskea? Sä tiedät. En mä voi sitä tietää, kun mä tiedän tuon pallon elastisia omilla. En mäkään. Tarvitsi painot paljon. Kysyy mulla. Kysyy sulla, mutta no. Laitaks mä? Tuohon kiertäen se ympäristöä. Täällä tuulee. Laitaks mä sen alle? Pistä alle vaan. Vedän tiukalle. Ei kannu muuta pysyä. Ne väitteltiin toisille. Pitäskö taistaa? Taistaa ja yksi. Katkaistaanko näin? Kyllä pitää katkaista. Jos voi laittaa sen teille. En mä tiedä tarviiko sen teille. Toi pallo yrittää lyödä mua. Sitten sähköteippi. Sen takia ne varmaan näyttävät isommin. Aika kovia puuskia. Oi. Kun puuska tyyntyy, niin me päästetään irti. Mitä saa ottaa? Ei.
Kyllä. Joo, onnistui. Onnistui. Oletteko varmoja? Olis batteri kiinni. Ei ollut. Urjalan huudelle. Tää tekee semmosen kierroksen, että menee Hämeenlinnan yli tästä ehkä ja sit palaa jonnekin sinne Urjalaan, mutta tota, se on hankala tietty tietää, miten korkealle toi nousee. Todennäköisesti reilusti yli 20 kilometriä, saattaa mennä 30 kilometrin korkeutta ja siitä se oikeastaan riippuu, että milloin se lussahtaa se pallo tuolla ylhäällä, että mitenkä pitkälle se sitten oikeasti menee, mutta muutenhan se menee vapaasti tuulien mukana tuolla ylhäällä. Ja tuulet tosissaan tuolla yläilmakehässä saattaa mennä ihan eri suuntiin ja eri nopeuksilla kuin täällä, että saattaa, nyt on aika hiljaiset noi yläilmakehän tuulet, että saattaa mennä jotain muutamaa kymppiä, jos sitäkään, että tekee semmoisen pienen kierroksen tuolla. Ja useamman tunnin lento näillä näkymin kestää, vähintään pari tuntia saattaa mennä tosissaan sinne 5-6, jos se vähän hidastuu toi nousu.